musiikkiesitys tähän sunnuntakki uaamuun. Terve vua. Tuota, tosiaankin tätä kirjoittaa lauantakki ilta ja minnettiin. Katsotaan postia, semmoista, joka on tullut postin kautta, mutta myös sitten semmoista katsojapostia, jota sain tuolla, kun kävin tuossa Ylivieskassa siellä Kärkkäisen, siellä ryskypäivillä yli Kärkkäisen liikkeellä, niin siellä sain vähän katsojapostia myös. Katsotaan sitäkin tässä nyt samalla kyyvillä. Porukalla sain sunnuntaa uomun ratouksi, noin, kenet ihan semmonen pieni sijätö vaan siihen, jotta näkyy hyvästi. Joo, katsotaan nyt. Nyt katsotaan, että näin sen takaa. Joo. Joo, pääsiäisnoittaa ei mikään voita. Hetki, niinhän se viikon piästä on muuten pääsiäinen. Niinhän se on. Viikon piästä. Tätä kirjoittaessa on. Perjantaina on pitkä perjantai, lauantaina on lankalauantaa. Sunnuntaina on sutki sunnuntai, maanantaina on maanantai sitten kuitenkin. Jaha. Tervehdys rakas metsämaan. No kiitoksia. Herttäisen hyvää pääsiäistä. Pääsiäistä mummo ja mäni, mitäpä sitä muutakaan. Hetki, onko ton mämmiä ja mummo. Mitäpä sitä muut pääsiäistä mummo ja mäni, mitäpä sitä muutakaan. Terveisin Sirpukka Lappeenrannassa. Nyt en ihan sano selve. Mummo ja mäni, mitäpä sitä muutakaan. Sitä niinköhän tuossa, nyt ei pukki saa selve. Poulupukki, joulupukki, valkopartaa vanhaukki. Mä taakka paina selkää, piesiäinen kohta ompi meillä. Piesiäinen on se meillä. Joulun jälkeen suurin uskonnollinen juhla. Joo, kiitoksia Sirpukalle sinne Lappeenrantaan ja hyvää piesiäistä kevättä ja rauhaa sinne. Kiitoksia sinne ja kaikille muillekin lappeenrantalaisille. Edesmennyt setä asuu Lappeenrannassa aikoina. 60-70-luvulla mitä hän se olisi asunut. Isän veli. Veli parhaimmillaan. Joo. Hän on jo edes mennyt niin isän veliin, niin taas vanhin veliin, niin 70-luvun alusta edes mennyt. Jaha. Sitten on tämmönen sähköinen kortti, positiivarit. Pieni tälitintti laulaa, talvi väistyy jo, joka päivä lämpimämmin paistaa aurinko. Huhtikuussa lämmin tuuli, puissa humii noi, lumi sulaa, kevään laulu kaikkialla soi. Leskenlehden keltahattu kertoo riemuiten, väistynyt on talvenvalta, valo voitti sen. Moi, terve metsämaa. Hyvää pääsiäistä, hyvää kevään jatkoa sinulle ja Otto isälle ja kissalle Marski ja Muru. Terveisin Timo Tolonen, Suomussalaa. Tämmöinen sähköinen kortti, kohkoinen särtti oli tämä. Charteri. Noin. Kiitoksia Timo Toloselle sinne ja tuolle Kaimalle ja Suomussalamille. Hyvää piesiäistä ja kevättä ja rauhaa Suomussalamille. Kaikille muillekin suomussalamelaisille. Sitten on tämmönen iso kirje tuli, mukia kirja tuli, iso kirje tuli kansa. Tässä on postileimo, milloinka on pantu.
Nimittäin tota velillinen on aina. No, sille ei oo sommittaa. Hän tuntuu voi jakelu harvennoo täällä syrjäseuvulla, että eivät kirjepostia ennen. Aika niinku Jaakka ennen kohta. Tuntusta, ei sitä pois. Jaha, terve vuon metsämä, no terve vuon. Olen saanut enemmän koneintoa, kun olen kahtonut videoitasi. Ja sain hyvän idean tehdä itse toimiston, no niin. Saan tiimillä, kun meidän toimiston tuon Officen peliluolan rakennusalakka. Tämä repo, Setorian on roplanna se koneemma. No, ei pitäisi nyt hirveä hätää. Terve vuon. Tervesin Nikiman Korvessa sinns 2010. Nuori mies olet, nuori mies yllä tuvaan katu. Siinä on oletettavasti minä. Kiitoksia Nikimanille sinne ja tuota, nuori mies olet Korvassa sinns 2010, niin nuori mies oot, eli sinä oot 14, kun sinä nyt, jos tuo pitää paikkansa tuo. Minä olen Korvassa 68 ja tuota, en voi sanoa, että viilin kuut, mutta niin, joo, eipä sinne Nikimanille sinne, niin tuota, että on laittanut, että mistä päin oot, mutta hyvää piäisijästä ja kevättä ja rauhoa. Siitä. Mä vois laittaa postiseinällekin tuu. Jaha, sitten katsellaan vielä tätä tuolla ryskypäivillä suotuvaa postia. Katsojaa postia. Kiitoksia vaan kaikille, jotka kävi jututtaa. Paljon oli porukkoa liikkeelle ja jututtamassa. Keli oli vähän huono, mutta silleen, että ei voi jää mitään. Mutta kiitoksia ja hyvää pääsiäistä kaikille. Kaikille, jotka kävi jututtamassa ja etenkin niille, jotka ei käy. Ei, mutta tosiaankin kaikille niin hyvää pääsiäistä ja kevättä ja rauhaa. Joo. Jaha. Sitten on tämmönen, kun kirjananto, kun KNK Networks. Mä oon semmonen firma, joka tekee noita, etenkin noita maakaapelointia, mutta myös noita valokuitulinjoja, mutta ilmeisesti pääsääntöisesti niin kuin maakaapelointia tekevät. Siellä on näitä, siellä on henkilös. No ei, niitä ei voi oikein näyttää niitä. Siinä on konekalu. Me puhuttiin noista valokuitunnoista verkosta. Valokuituakin ovat tehneet, mutta aika paljon on ilmeisesti enempi tehneet kuitenkin sähkön voimakaapeli. Tässäkin on henkilöstö. Siellä on pylyväitä on. Ihmiset tekevät myös ihmisten pylyvästyksi. Pylyväspyhimys on. Siellä on kansa on henkilöstöä ei näytetä, mutta aika monella vesilaitoksen. Vesiputki löytyy auhankaan. Siellä on.
Siellä on monenlaista. Ne on ihan taidekuvia, kuidettavia. Näillä nimittäin länkkäreitä on näillä. Siinä on tuo vanha länkkäri, jota on tuommoinen. Mitenkä se 30 000 tuntia oli tuolla länkkärillä. Uudempi länkkäri. No, täällä on monenlaista noista myrskytuhoa ja muutaman jälki, muutamoita ilmaa. Onko sähköverkkoja? KNK Networks. Tekkö tämmöitä. Mä oon tuota... Tämä Nivalasta, koska nämä olivat äkkiseltä nyt muista. Katsotaanpas tuota KNK Networks. Ihan, että ei tunne puhuttua paskoa tavallista enempää. Että mistä päin se, oliko se Nivalasta, mutta en äkkiseltä en muista. Reisjärvi. Missäs päin on Reisjärvi? Se on Reisjärvi. Se on tuolla. No, se on tuolla Pohjanmaan rajoilla. No ei se nyt kaukana tuolla Ylivieska, että Reisjärvi on tuolla on se koti. No ei nyt kaukana. Tuossa Ylivieska, tuossa on Reisjärvi, joka on niin Pohjanmaata joka tapauksessa. No joo. Oh yeah. Joo, mutta eipä sinne. KNK Networksin sinne kavereille vaan tuota hyvää. Meni nyt joulua, mutta hyvää pääsiäistä ja kevättä ja työmaa, hyviä työmaita sinne ja rauhoa. Joo, kiitoksia. Jaha, sitten jatketaan katsojapostin käsittelyä. Sillä nuori mies antoi tämmösen. Onko tässä mitään mukia kirja? Kiitoksia. Tässä tuli tämmönen villahattu. Villainen hattu. Pehmyt kupsakka hattu. Tämmönen hattu on hyvä, kun se ei pipoo kiristee niukasti lelu. Mulla jos rupeaa pipoon tiukalle, niin piehän koskemaan. Hirveesti rupeaa. Tässä on sitten tommonen kääntö Oy. Kääntö Oy. Mitähän tämä tekee? Mutta kiitoksia. Katsotaanpas kääntö Oy. Nyt kun olisi pöllön, niin pää pysyisi paikalla ja pyörisi tässä penkillä. On se silläkin se kaula pitäisi olla ihmeellinen. Kun se pystyy pyörimään ympäri se kaula. Mulla tänne päin kääntyy paremmin pää, kun tänne ei niin paljon käänny, kun tänne päin kääntyy niin paremmin. Traktoria ajaa. Tänne ei vaikeampi on näin. Ei kienny niin. Tänne kientyy ihan niinku 180 astetta. Me leikki. Kääntö Oy. Mitä tekee kääntö? Perkele. Kääntö Oy. Ei
Äkkiseltä ei löydy. Kääntö Oy. Eipä löydy äkkiä. No, varmaan ei ole tekki kuin pipo, mutta kuprakka on pipo. Hyvin on semmoinen pehmoinen. Eikä, joskus tämä resori on niin tiukka noissa pipoissa, että se tuntuu, että se niin kuin silmät pullistuu piässä. Ei näillä ei pulli. Jaha, sitten jatketta. Sitten oli katsojapostia, oli kansa. Virvon varvon suklaa patuukoota, paklaa suklaa. Kiitoksia. Hän ei jättänyt nimeä, mutta tälle naishenkilölle kiitokset vuoden. Hyvää kevättä ja rauhoa siinä. Ja piesiästä tietysti, ne on piesiäisaiheisia ovat nämä pepperskaakkuja. Jaha. Aha. Sitten on Kärkkäin, sen anto tuota uuden hatun, Kärkkäisen hattu. Tuo. Onko se myyntipäällikkö? Hän taisi olla, joka antoi tämän. Siinä uusi hattu. Tämä on uusi. Keponen hattu. Keponen kettu. Palakee hattu saattaa olla hyvä. Jos tullut on nuo helteet tässä nyt kohta. Ei näillä näkymin hellette kyllä. Tätäkin popcornia tein tuossa iltasella, niin niin rännän sekaista semmoista tuli. Taivalta meille. Ilmeisesti yöllä muuttuu niin kuin lume pakasta. Jaha. Sitten jatketaan vielä. Sitten on Luet tästä maa- ja metsätalouden kuulumiset kannuksesta. Kovaksi koneosaajiksi metsäalalle, monipuoliseksi maatalousalan osaajaksi. Keski-Pohjanmaan ammattiopisto kannus. Terveisin Elmeri Roivas, maatalousteknologian opiskelija. Se on nykyään maataloustekno, ei maakoulu tuo maatalouskoulu, vaan se on metsätalousteknologia. Opiskelija. Pyysivät sinne osastolle, siellä on sillä toisella puolella, mutta ei oikein. Se on tullut Tilloon ja on sanonut, että niin seisot tuossa. Tai kuka Tillo on niin keikalle, se on melkein niin sanonut, kun sanot seisot tuossa. Niin se on melkein, niin ei voi oikein lähteä niin juoksentelemaan sieltä pitkin talloumassa, oltava niin mielellään siinä, missä on, mitenkä on sovittu. Nimeen näytän, koska sanoit, että suopi nimeen näytte. On kommentoinutkin joskus videoita omalla nimellä. Kiitoksia Elmerille sinne ja hyviä opintoja. En tullut kysyneeksi. Olin puhetta sinne, että opiskelet, mutta että miten kaavoita on vielä opintoja jäljellä. Sitä ei ollut, kun niillä olisi mehtäkone-simulaattori. Simulator on, mutta ei tullut. Maaseppä, Keski-Pohjanmaan ammattiopisto, luonnonvara-ala, kannus. Kannustava paikka. Joo. Kaivinkonetyöt, uudet maanometsäammattit. Täällä on vaikka mitä. Niin, tuolla on se maatalousoppilaitoksen lehti. Nyt oli ajankohtainen maatalous on ollutkin, on nuo mielenilmaus. Ja kyllähän nyt outoa onkin, että viljelijät saa niin noista tuotteista niin kaikista vähiten. Niin kuin tuotteen hinnasta kaikista vähiten suopi. Onko tämä nyt laittu? S-Market ja K-Market niin tekevät kovia tuloksia, kovaa tulosta tekevät. Ja sitten taas niin kun viljelijät niin pararikon partalle ja tekevät sitten sitä raskasta työtä. Investoivat siihen allaan ja ovat kiinni siinä.
Ja ne saa, kun kaas on varsinaisen se tuotteen tekkyjä, niin sopi kaikkiin vähiten suomi. Sitä potista. Tai sitä tuotteesta. Jos leivän hinta on, niin taas leipä, jos niinku piirakka leivästä tehdään, niin se on niinku hyvin pieni siivu, jonka saa tuottaja. Kaikki muut kerree sitten ne katteet ja vuotot. Keskusliikkeet ei tingi vuotostaan. Niinhän se S-Marketti, kunhan se on sen halpuutuksen lanseeras, niin sen tuottajin ossuudesta otettu se halpuutus. Kyllähän niin kuin pitäisi omaa varasta tuotantoa Suomenkin nyt on, tai tämmöisiä kriisiaikoja eletään, ei tuntu, että ei kun pahennoo vaan maailmalla mänöön, niin pitäisi se omavarainen tuotanto kyllä olla teillä välleen näläkä, jos teillä ei se on hyvä viljelijöitä haukkua, kun on makkaroja, leipejä kaupasta suopi. Hyvä kaikki, niin kun, se on aina ollut viljelijöitä, on polettu. Mutta ei nyt niin voi olla. Hyvä haukkua, kukaan ei ymmärrä. Ymmärrän maaseudusta ja maaseudun elävästä ja maanviljelystä mitään. Jostain syystä se hyvä tietysti on mielenilmaus, mutta on kyllä hirveästi sitten. Toivottavasti nyt joku nyt herreis edes vähän siihen, jotta onkohan tuo nyt oikein viljelijöitä kohdalla. Ajatelkeepa itse sitä. Joo. Sitten on vielä yksi paketti. Puketti on puketti. Hajasin puke. Katsotaanpas tämä. Onko mulla tuossa Sveitsi ja Sveitsi. Sveitsin kansan tallotta kanssa. Hetkinen, lähdenpas tuon. Tuo on kiinni tuossa ja tuolla niitä on. Turposa viendellä, eikö se ole se muuten aukat? Turposa viendellä. Turpa. Näköhän päin tämä, näin päin tämä varmaan auki. Jaha, tässä on paperia. Voi, mitä kaikkea tässä. Teille on tässä. On tuolla, on mukia kirja. Jaha, tuommoinen kortti on, nätti kortti. Ja on pieno, en ole kisan poikia, vaan mitä. Piesi jäis kortti oikeastaan varmaan. Jaha, saa lukea. Terve vaan, no terve vaan. Hyvää pääsiäistä sinulle ja isällesi Murulle ja Marskille. Kevään jatko ja rauhoa. Tervesin katsojat Kalajoelta. Joo, pariskunta oli Kalajoelta tämä. Ja eipä sinne tosiaankin kiitoksia ja oikein hyvää kevättä ja piesiäistä nyt lähinnä ja rauhoa tietysti. Sinne Kalajoille ja kaikille muillekin kalajokilaisille. Kalajoilla kävin silloin Provorest messut vuosi pari sitten. Nui. Kiitoksia ja katsotaanpas, mitä työ ottaa. Jaha, siinä on domino-keksiä kahvipöytään. Kiitoksia. Sitten erilaisia läkerollia. Kaktus läkerolli.
nyt mä annan pastillia. Sitten on tuommoisia tuttifrutti-pastillia. Isä taitaa näitä autossa aina natustella. Sitten on läkeron salmiakkia. Kiitoksia. Pannaanpas nuo tuohon talteen. Sitten on ruohonmunia, maitosukkulaa munia, eggs. Kiitoksia. Näitä panen tuonne. Sitten on tuohon. Tässä taitaa nyt. Tässä on kissanpojille, mutta tässä on seepaa. Seepaahan tässä nyt. Eli seepa noita, no mä näitä pussia nyt aukaisin, mutta tässä on seepa. Tota kissanruokku. Tätä pitää panna pötköttäjille, ne on jo pötköttä jo varmaan jo. Tätä kirjoittaisi pari tuntia pötköttä. Lämmin sauna ne mielellään juoksoo sinne. Tekee hyvää ruokaa, niin siellä pötköttä. Eikä ne pelkästään saunassa ole, vaan sauna, pesuhuone ja pukuhuone on niille yösi. Ja ne tykkää olla, kun se lattia lämmitys on, niin sillä on mukava kissa olla. Ja tietysti nyt kun on sauna lämmitetty, niin se on lämmin koko sauna. Mukava siellä pötköttä. Kiitoksia. Pannaan pienille kissille hyvää ruokaa, niin pötköttävät. Sitten on vielä David Pro. Onpa hieno esine. David Brown. Tämä on muuten vanha Meltham Huttesfied. Onpa hieno. 9.5. Isä on aikoinaan niillä on tänne, onko ensimmäinen traktori tämä 9.5. Onpa hieno esite. Mä pitää isän kanssa. Sopi muistella mennä. Tuommoinen muistaakseni se 8.5 vai 9.5 sellainen aloittanut. Traktor-urakointia sillä 50-luvun lopulla. Kans se 8.5. Vai tämä 9.50. En äkki. No, kohta pitääpä kysähdä siltä. Live. Tämä on alkuperäinen esite. On tämä maahan tuo jo veho. Veho toi silloin nyt mua. Sitten jossain vaiheessa vaihtui sitten se tuo David, mikähän se oli se Kaarinassa on sitten David Brown Tractors LTT vai mikähän se oli, joka rupesi tuomaan sitten sitä maahan tuomaan. Nyt en äkkiseltä en muista. Voisi sataa koneen rakennusta. Niin se on monenlaista konetta kerinne tehdä. Voisi nykyään hienoja raktoria no Taavitit olla, jos olisi jatkaneet sitä. Mutta se loppu sitten, se kase, se konserni ajoi sen sitten alas. Koko sen tuota sen Taavitin. Ikävä juttu. Tämä pitää panna kiitoksia. Tämä panna ehdottomasti. Tarkat. Mulla on näitä esitteitä on taaveteista vielä siihen aikaan, mitä on löytänyt, niin on ollut. Täällä Vinnilläkin vielä on joitakin löysin niitä. 990 esitiköhän oli. Mutta tämmöistä ei ole kyllä ollut. On niillä varmaan esite ollut, mutta ei ole ei ole jäänyt ikävä kyllä talteen silloin aikaan. Kiitoksia! Kiitoksia teille tosiaankin hyvää piesiäistä ja kevättä ja rauhoa sinne. Mä pitää näyttää.
isälle. Joo, eihän siinä. Kiitoksia ja tosiaankin, ei kun piensijäistä jo nyt valaammiksi ja viikon päästä ollaan piensijäisissä ja taitaa muuten vaihtua viikon päästä tuo kesäaikakin. Sehän on eikö se maaliskuun viimeisenä viikonloppuna vaihdu kesäaika. Se mennään niin kuin tunnin eteenpäin. Aamuperiaatteessa niin kuin valaakin ilta vähän pimeänä, mutta ottaa äkkiä sen kiinni sitten kevään. Joo, mutta eipä siinä kuin hyvää sunnuntakkia vaan. Kaikille ja rauhaa tällekin päivälle.